pelataan välillä sopukalut. Flores syöttää sinne Korinalle Järkelemäiselle. Mutta syöttää Kravitsille sinne. Kovaa taistolla Sinclair. Siitä saa Watson upeasti pelattua. Sinclair nostaa, mutta ei saa nostaa tuohon koriin. Mutta Watson tulee takaa nostaa. Watson. Odotan Daimaa laittaa Skamolle. Yes, Kravits. Skamolle lähtee hakemaan kovilempi pallo. Mattila pomppaa jälleen. Loistava syöttö.